No niin, Saimi Hoyer, pitkästä aikaa päästiin näkemään sut näytöslavalla. Miltä tuntuu kävellä Gloria Fashion Showssa pitkästä aikaa? Ihan mielettömän hienolta. Ihanalta. Musta tuntui siltä, että mä oon kotona ja sit oli ihan mieletön, kun ihmiset huuteli, hyvä Saimi. Tuli tosi hyvä olo. Että tää oli mulle kuitenkin niinku paluu catwalkeille monen vuoden jälkeen. No, seuraanko jatkoa? Nähdäänkö sut jatkossa useamminkin catwalkeilla? No miksei? Nyt mä sanon tälleen, että miksipä ei. Tää oli hirmu hyvä paikka niin kun aloittaa uudestaan. Tää oli arvokas paikka ja ihania ihmisiä täällä. Tää koko päivä kun treenattiin ja meikattiin ja kammattiin, niin se kaikki oli yhtä juhlaa, koska tän on järjestänyt ammattilaiset. No, onko sulla muita syksysuunnitelmia nyt tiedossa? No nyt tässä on semmoinen asia, että kaikki tämä työnteko häiritsee mun sienestystä. Mutta hotellilla olen paljon, siellä tehdään töitä. Ja sitten mä teen Speakers Forumille noita puhujakeikkoja ympäri Suomea. Et lähes joka viikko nytte. Onko syksyn muodissa jotain sellaista, mikä erityisesti nousi mieleen tässä näytöstä seuratessa? No, sanotaan näin, että mä oon hirmu iloinen, että siellä näkyy edelleen voimakkaita kukkakuvioita, koska ne on kuitenkin se mun juttu ja näyttävät vaatteet. Kyllä se vaan näin on. Ja kyllä siellä muutama oli semmoinen vaatekappale, että katsoin pitkään ja himoitsin. Yksi semmoinen beessitakki. Hyvä. Hei, kiitos ja oikein hauskaa illan jatkoa. Toivottavasti nähdään sut lavoilla jatkossakin. Joo, kyllä nähdään, jos joku buukkaa. Kiitos. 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 Ihanaa iltaa.